Lorenzista terve. Täällä vietetään aurinkoisessa säässä vappua ja tänään olisi tarkoituksena meidän yhteistyökumppanilta Sunset Charcoal grillejä hiiliä vähän testailla. Saatiin tämmönen Kaija kovapuuhiili käyttöön, vietnamilaista puuta. Pitäisi palaa tosi kuumana, savuttaa vähän. Nyt tehdään sitten testejä tähän meidän pizzamallissa, että kuinka kuumaksi se saadaan ja käytetään meidän omaa uutta piippua siinä samalla. Ja mittaillaan vähän syttymisaikoja, lämpötiloja ja vähän miltä se näyttää ja savuttaa. No niin, nyt meillä on piippu täynnä hiiliä ja siellä on vähän erikokoista mökkärettä. Niin kuin näkyy, että löytyy isompaa ja löytyy pienempää. Ja nyt vedetään 4 Weber syyspalaa tonne alle ja lähdetään katsoa, että mitä tapahtuu. Palataan hetken päästä asiaan. Joo, just pistettiin noin minuutti sitten tulille. Vähän tietystikin alkuun luonnollisesti savuttaa. Sytytyspalat siellä vielä palaa. Mutta ihan nätisti tää lähtee tästä tulemaan. Ei ainakaan vielä mitään kipinöi ja räisky. Et ihan fiksulta vaikuttaa. 13 minuutin päästä hiilet on käytännössä valmiita. Savuttaminen loppuu oikeastaan alkusyttymisen jälkeen. Nyt kipataan nämä tänne, tai siis vedetään tätä meidän piipun irti. Ja sitten vaan nostetaan ja hiilethän on sitten grillissä. No niin, nyt siellä on pizzakivi laitettu pizzanpaistoa varten, hiilet levitetty ympärille ja muutama hiili tiputettu tuonne kiveen alle. Nyt laitetaan kansi päälle, aletaan katsoa, että minkälaista lämmöä tähän tulee ja kauan se säilyttää lämpöä. No niin, heitettiin muutama hiili lisää sinne syttyneiden päälle ihan niin kuin tyyli minuutti sitten. Ne näyttää syttyneen jo aika hyvin. Odotellaan vielä hetki, pistetään kansi kiinni ja aletaan seuraa lämpöjä. No niin, nyt meillä alkaa Weberissä olemaan 360 about lämpöä. Pikkusen se vielä nousee siitä ja nyt aletaan katsomaan, että kauan tuo pitää lämpössä sitten. No niin, nyt on vartti viime mittauksesta mennyt ja arviolta about 400 astetta täällä tuntuu olevan ja ihan hyvin lämmöt pysynyt. Niin nyt puoli tuntia myöhemmistä, kun ensimmäisestä alettiin lämpöä mittaan, ne on asettunut oikeastaan siihen, että mikä se lähtötilanne oli tuohon 350. No niin, eli nyt on hiilet testattu, 3 varttia niin siellä oli ja nyt lämpötilat on vielä semmoinen 330 astetta. Mitään maksimeja me tosta ei lähdetty hakemaan, mutta niin tuossa on nyt aika monet pizzat paistellut ja sitten jos silloin tällainen nakkailu vielä hiilen tai pari lisää, niin olisi varmasti pysynyt yli 400 lämmöt koko ajan. Syttyi hyvin, nopeasti, ei savuttanut, pitää lämmön, oli miellyttävän kokoista, kun oli niin kookasta. Perus Weberin piippu aivan liian ahas, mutta jos meidän äijäpiippunen tunkee, niin sinne kyllä mahtuu. Samilla mitään lisättävää. No sitten tehtiin vaan se perinteinen asettelu tuohon niin kuin näit tekee, että tuossa on grillin ritilän päälle pistettiin suurin osa niistä hiilistä, koska suunniteltiin tähän pizzan paistamista varten, että saadaan se kova lämpötila sinne pizzan lähelle ja kiven lämpötila asettu sinne päälle 300 astetta, mutta sitäkin voi säätää korkeammaksi, jos pistäisi enemmän hiiliä tuonne pohjalle ja ylipäätään tuota lämpötilaa saisi nimenomaan vedettyä paljon ylemmäs, jos haluaisi käyttää enemmän polttoaineita. Tämä oli todennäköisesti piippu plus muutama hiilen palainen testi ja otti vaan katsoa kauan se lämmöt pysyy yllä ja tosi positiivinen kokemus näillä ja miten seuraavissa testeissä jatkuu. Juuri näin. Se on moro. Moro.